Palvelutaloyhdistys Koskerinne ry perustettiin jo yli 75 vuotta sitten. Silloin huomattiin, että kotkalaisilla vanhuksilla oli suuri tarve hyville asunnoille. Niitä tehtiin. Edelleen meiltä voi ikäihmiset vuokrata asuntoja, mutta sen lisäksi meillä on palvelutaloja sekä tehostetun palveluasumisen yksiköitä. Kaikessa toiminnassa me pidämme ohjenuoranamme jo edesmenneen perustajajäsenemme Nuutti Piiparin mottoa, jotta kaikilla olisi hyvä olla. Kaikilla tarkoitamme niin työntekijöitä kuin asukkaitammekin. Sydämen asia meille on asukkaidemme laadukas arki. Oman kortensa kekoon kantaa meidän oma maestromme Vellu omilla haitarituokioillaan, joita järjestetään säännöllisesti meidän kaikissa kodeissamme. Tervetuloa siis Koskenrinteelle. Täällä on hyvä olla.